Tervetuloa hiljaisen viikon tiistai-illan iltahartauteen. Mun nimi on Riikka ja mun kanssa on täällä Anni, meidän kanttori. Ja me ollaan yhdessä valmisteltu tämä hartaus sinua varten. Jumala, pelasta minut pahojen käsistä, riistäjien ja sortajien vallasta. Pelasta minut, Jumala. Vesi on noussut kaulaani saakka. Olen vajonnut pohjattomaan liejuun. Jalkani ei tavoita lujaa maata. Olen joutunut vetten syvyyksiin. Pyörre tempaa minut mukaansa. Minä olen väsynyt huutamaan. Kurkkuni on käheä. Silmäni hämärtyivät, kun odotin sinua, Jumala. Enemmän kuin hiuksia päässäni on niitä, jotka minua syyttä vihaavat. Vahvoja he ovat, nuo, jotka tahtovat tuhota minut. Syyttä he ovat minun vihamiehiäni. Jumala, pelasta minut pahojen käsistä, riistäjien ja sortajien vallasta. Rukoilemme. Jumala, sinä olet päiviemme valo, aurinkoa kirkkaampi. Sinä olet yön lepo, uupumustamme syvempi. Kiitos siitä, että joka hetki saamme jäädä käsisi ja laupeutesi syliin. Ole meille silta illasta aamuun ja herätä meille yön mentyä uuden päivän ja toivon valo. Tätä pyydämme Jeesuksen nimessä. Aamen.
Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.